Mikä on EH40? Se on pitkän aikavälin visio vuoteen 2040 Etelä-Hattulan kehityksestä. Se rakentuu olemassa oleville vahvuuksille. Keskeinen tavoite on säilyttää alue elinvoimaisena, houkuttelevana ja taloudellisesti kannattavana. Elinvoimaa voidaan kehittää alueella monella tapaa. Sijainti kasvukolmiossa ja silti hiljaisessa erämaassa on valttikortti, joka sopii Hattulan tuttuun strategiseen mainoslauseeseen "Tee pesä Hattulaan". Alue on kiistatta potentiaalinen kakkoskodeille ja mökeille. Rakennuskanta on kuitenkin vanhahkoa ja täten uudistustarpeet ovat ajankohtaisia. Se tuo mukanaan tarpeen eri palveluille. Paikallisten palveluiden käytön kasvu tukee kyläasumista ja kylien elinvoimaa. Etelä-Hattulan elinvoiman kehittäminen tuo taloudellista hyvinvointia koko kuntaan, sillä se lisää tuloja kiinteistöveron, kiinteistöhoitopalveluiden, rakentamisen, majoituspalvelun ja vähittäiskaupan kautta. EH40-laskelmien mukaan Hattulan kunnalla on mahdollisuus tienata yli 20 miljoonaa euroa 30 vuodessa. Jos vertaamme sitä tuulivoiman tuottoihin, on EH40 ylivertainen, sillä tuulivoiman tuotot myllyjen tehosta riippuen ovat noin 8 miljoonaa euroa. Lisäksi on pakko kuitenkin ottaa huomioon, että tuulivoiman rakentaminen alueelle tulee näivettämään Etelä-Hattulan, sillä tuulivoimahanke on ristiriidassa elinvoiman rakentamisen perusteiden kanssa.